No niin, tervetuloa Ginien maailmaan. Nyt on sitrus aromaattista Origins Giniä, 43%, 7,50. Etelä-Afrikassa tehty naisten viina. Palkinnon on saanut vuonna 2019 tämän mukaan. Tässä on laittanut maustepippuria ja kuivatettu appelsiinin palanen tonne ja vähän jäätä. Tosta noin ja sitten meillä on tämmönen hauska Barker & Quinn tonikki. Tää oli aika hyvää, missä sitä on tehty. Etelä-Afrikassa. Joo, paikallista tonikkia. No, mun mielestä jotenkin maukkaampi kuin Sweppes, mikä on toinen, niin että se intialainen, niin kuin tääkin on, perus Indian tonic water. Joo, tommonen. Sitä sitten laitetaan 1:3, on se hyvä. Tuossa aika vähän jäi jäljelle, mutta ehkä vähän seuraavaan lasiin. Tommonen sekoitus siitä tuli. Aika semmonen sitruunainen aromi. Nyt on vähän vaikea sanoa, että mikä on tuosta pullosta ja mikä on tästä huiskentelevasta. Mutta varmaan enemmän toi pullo on oma, ei tää varmaan imeytynyt vielä minnekään. Joo, piristävän sitruunainen, hyvä kesäjuoma. Ihan hyvä kiinni, 4/5.